Väsyttää. Ihan oma syy. Huulta nuuska ärsyttää. Rökistäkin hengästyy. Ja se niin sattuu nariseviin. Pidin ovea kiinni, kun mut mukaan haettiin. Vaan nyt kaikki on toisin ja viihdyn kropassain. Naiset hymyillen kutsuu mua. Jaksan riemuiten juosta ja vihellän vain. Vita Pro auttaa voi myös sua. Toimi mulle ainakin. Tämän kaiken Vita Provan aikaan sai. Virkeänä eläisin. Sitä suosittelen sulle totta kai. Oot sä tuplannut annoksen? Toimii. Tekstaa terveys numeroon 18333.